No niin, kello on 9, vähän yli 9 pääsiäislauantaina, lankalauantaina, eli tässä on nyt riistakamera. Täällä on muuten hyttysiä jo. Siinä on riistakamera asennettu ja mä vähän zoomailin, että pitäisi olla nyt kohdillaan. Eli tuolla on tässä on nyt on sitten leipää olen murentanut. Tässä siinä on vaaleita leipää, keksejä, vaaleita leipää, keksejä ja näkkileipää, sen sellaista. Ja tässä on se nyt se sitten tämä puu, mikä mä oon ripustellut sitten ihan tänään ostettuja pekonin siivuja. Eli ne on tossa nyt vähän pikkasen korkeammalla, eli jos tänne tulisi vaikka näätä hyvässä lykyssä, niin siinä olisi niinku lihaa tarjolla. Että muuta nyt ei tällä kertaa ollut, mutta katsotaan nyt huomenna, että onko mitään tallentunut. Ja sitten kaiken lisäksi laitoin ton vielä videokuvaukselle ton härvelin, eli nyt mä lähden talsiin takaisin mökille. Näihin kuviin tunnelmiin. Moi!